Moi vaan Niko vaan Santtu, Mr. Zeus vaan Sonja ja Teete. Morjesta! Tänään me ollaan 24 tuntia kauppakeskuksessa, eikä missä tahansa kauppakeskuksessa, vaan Triplassa, Pohjoismaiden suurimmassa kauppakeskuksessa. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Mall of Triplan kanssa ja tarjos meille mahdollisuuden olla yötä Triplassa, että me ollaan ihan ekat asiakkaat siellä. Halleluja! Siellä näkyy Mall of Tripla. Täältä tullaan uuteen parkkihalliin. Nyt ollaan parkki jätetty auto ja seuraavaksi se on menoa vaan! Kauppakeskuksen sisään! Ja tästä lähtee 24H kauppakeskuksessa. Niin, sisään! Mennään tubettaa. Täällä on tänään kutsuvierastilaisuus. Täällä on nyt ensimmäistä päässyt paikalle. Ja sen takia täällä on siis ihmisiä. Huomenna tää aukeaa asiakkaille. Meidän tän illan tärkein tehtävä on etsiä meille yöpaikkaa. Mihin me kämppäydytään täällä yöaikana. Hei, testaa löytyykö siitä yöpaikka. Ei. Tässä on hyvä. Sonny TT pystyy, ketä sun? Hei, jos me pyöritään sua, kun sä oot siinä. Halleluja, halleluja, halleluja. Aika isolta näyttää. Tässä on se asema. Tuolla menee junat. Ja nyt kerta me nyt tänne päästiin, niin arvatkaa mitä ihmiset tekee ensin, kun ne tulee kauppakeskukseen. Kierretään koko paikan läpi. Eikö mekin haluta kierretä koko paikan läpi? Joo, todella. Niin. Nyt seikkaillaan Pohjoismaiden suurimmassa kauppakeskuksessa. Eli katsotaan mitä kaikkea täältä löytyy. Kauppakeskuksessa näkee tuttuja. Heipä hei! Heipä hei! Tavamme jälleen! Älä kuvaa, kun mä syön! Mä en halua, että sä kuvaat, kun mä syön. Mut mä näytän ihan kauhealta, kun mä tulin suoraan päiväkodista, niin mulla on kuravaa. Oot sä päiväkodissa? Joo! Mutta hei, kun sä oot päiväkodissa, niin osaat sä nukuttaa meidät. Osaan. Tiedätkö, jos me ei saada nukuttua täällä, niin... Mä oon ihan supernukuttaa. Nukut. Mä silitän. Tai jos sä haluut jalkahierontaa tai... Voit sä tulla nukuttaa meidät? En. Tau. Nyt me ollaan 2 tuntia täällä kierretty, uskomaton avarapaikka, kaikkea monesta löytyy. Nyt aukes kaikki liikkeet tässä ennakkokutsuvierastilaisuudessa ja me lähdetään niihin kiertämään. Ja mihin jos menisi ensimmäisenä? Ainakin nälkä tuli kävelle. No mulla on aina nälkä, tässä on ruoka-alue taustalla. Eli first things first, syömään! Alkupalat maisteltu, lähdetään seuraavaan paikkaan. Täältähän näitä paikkoja löytyy. Nyt on ruoket syöty ja juomat juotu, niin nytten mennään kauppoihin pyörimään! Alkaa se shoppailu! Joo. Shoppaillaan! Siis täällä on ihan sikana kauppoja, mitä ei ole missään muualla Suomessa eikä Pohjoismaissa, niin nyt kiva päästä kiertelemään näihin kaikkiin kauppoihin, kun ne on nyt auki. Ensin pyöritään näissä peruskaupoissa ja sitten katsotaan vielä illalle tekemistä meille. Missä me ollaan? Kauppakeskuksessa nimeltä Tripla. Täällä on hiekkaranta. Hiekkaa! Me vaan eksyttiin tänne ja siis täällä on hiekkaranta. Ja katsokaa mitä tuolla on. Äsken oltiin surfipaikassa eikä bileet täällä kauppakeskuksessa lopu, koska seuraavaksi me päästään kuntosalille. Niko on lemppari. Kauppakeskuksessa kuntosali. Vähän sulattamaan noi hampurilaiset sun muut. Katsokaa, täällä ollaan junaraiteiden päällä. Nyt lähtee päivän 10. montake. Kuntosali montake. Jihaa! Miettikää, täällä ollaan kauppakeskuksessa ja täällä päästä suihkuttelemaankin, mutta nyt oli sen verran näyteltyä urheilemista, että nyt ei tarvi mennä suihkuun. Meillä on vielä vähän aikaa käydä kaupoilla, koska nyt mennään seuraavaksi ostamaan meille tarvikkeita, että selvitään koko ilta täällä. Just tämmöstä.
Joo. Nyt on tekemistä illasta. Vielä keritään yhteen kauppaan ja sitten mennään etsimään meille yöpaikka. Kello on nyt 11 ja kaikki kaupat on mennyt kiinni ja ihmiset alkaa lähtemään täältä, niin kohta me ollaan täällä yksin. Nyt on kimpsut ja kampseet tätä mukana. Äijällä enäräppä mukana. Kyllä, nyt lähdetään leirinuotion ääreen tuonne sisälle. Toi. Tää on ainakin kaksi saa vaellettu meidän leiripaikalle. Kattokaa mikä leiripaikka. Tuolas. Siinä on leirinurmi ja tämmöset. Ihan kuin olis leirinuotiolla. Sitten alkaa operaatio teltan pystytys. Katsotaan miten saadaan tähän meidän feikki nurmikolle se pystyy. Ei oo feikki. Ai, kattokaa mikä teltta. Leiri on saatu pystyyn, mutta kun meillä on koko tyhjä kauppakeskus käytössä, me ei todellakaan vielä mennä nukkumaan. Mitäs tehtäis yöllä? Pelata pitää. No. Ja meillä nyt alkaa The Tripla Games. Meillä on yöajan kisoja, ja kuka aamu ennen saa eniten pisteitä, saa 200 euroa shoppailurahaa tänne Triplaan. Ja ketkä saa huonoiten pisteitä, joutuu nukkumaan huonommalla patjalla. Terve. Nyt alkaa turnaus. Meillä on 3 lajia. Jokaisen voittaja saa 4 pistettä, toinen 3, blablabla, niin edespäin. Viimeinen saa 1 pistettä. Tästä lähtee Niko vastaan Santtu ensimmäinen karsinta. 3 pistettä. Päälle peli. Mister Herkules vastaan Sonja. No niin, siitä lähtee. Mister Herkules ja Niko menee häviäjien finaaliin, eli tässä selviää. 2 pistettä. Ei käynnistyy. Sen on alun perin jo. Oi, ja Mr. Zeus voittaa Nikerin sille jumbo 1 piste. Santeri, vastaan! Oi. Mistä? Yes. 3 pistettä Santerille 4. Pistettä, seuraavan lajin pariin, se on kaukohtavalla autolla temppurattaa. Täältä mennään vasemmalta, kiertää oikealta, vasemmalta. Kiertää toi musta maalo tripla ja takaisin maaliviivaan lähtöpisteellä. Kuka vetää nopeiten voittaja aikajärjestyksessä ja pisteet 4-1. No niin, Mr. Zeus aloittaa. Yes. Seuraavana Nikeli. Seuraavana Sonjat. Ja. Palkintojen jako. Ensimmäisenä meillä on Mr. Zeus ajalla 22.05. Toisena Sonja 24.86. Kolmantena Niko 25.65. Santeri 6.30.04. Seuraavana lajina meillä on robotti Paini. Yhdestä kaatumasta. Katsotaan kuka pääsee jatkoon. Nyt! Siinä ne lähestyy. Haluutsä turkkiin? Mulle lähti patteriluukku irti. Joo, peli alkaa. Älä karkaa! No niin, se oli kyllä tasaa peli. Kahi taistelu, 1-1 naama eestä. Taistele! Santeri finaaliin! Jumbo finaali kierros lähtee. Niko vastaa Suomi eteen. Nyt on finaali kierros. Mister Herkules vastaan Santtu. Hyvä taistelu. Viimeinen ja ratkaiseva laji on trickshot. Eli kuka tarvii vähiten heittoja siihen, että saa pingispallon tohon mukiin, niin voittaa. Pelit pelattu, nyt on pisteiden julkistuksen aika. 12 pistettä Zeus. 8 pistettä sai Sonja. Ei. 12 pistettä sai Santtu. Ei. 8 pistettä sai Niko.
Oikeesti! No. Kaksi tasaa! 12-288. Eli ratkaistaanko voittaja? Robottitaistelu! Mikko ja Sonja taistelee huonosta ja huonoimmasta patjasta. Lähtö! Siitä lähtee! Kuka nyt on huonommalla patjalla? Mikko on sinisestä ja Sonja teetään pyydetään! Se on siinä! Seuraavana vuorossa finaalitaisto. Kumpi voittaa 200 euroa shoppailurahaa huomiselle triplan avajaisiin? Mr. Zeus! 200 euroa! Congrats! Mä tulin kolmanneksi, mä sain tän tyhjän patjan, nyt lähtee. Mä menen puhaltaa. Kirjassa on päädytty siihen pisteeseen, että se on iltapala-aika. Ja tänään täällä meidän leirinuotiolla kauppakeskuksen ruokakaupat muistanut meitä leirieväillä. Kaikki herkut löytyy. Täällä syödään. Kiitos. Me ollaan oltu tänään täällä koko päivä. Ja tää paikka on niin iso, että me ei olla vieläkään keritty kiertää tätä kokonaan edes ympäri. En yhtään ihmettele, että tää on Pohjoismaiden suurin kauppakeskus. Sonja on piilossa. Täällä alkaa leiri alkaa menemään nukkumaan. Mä sanon, se on sellaiset 4,5 tuntia aikaa avajaisiin, että eiköhän pari tuntia oleta unia. Nyt nukutaan ihan tämmöön. Palot sammuu. Oi vits! Avajaiset alkaa tunnin päästä. Me herättiin äsken, täällä alkoi soimaan kajareista semmonen kauppakeskusmusiikki koko yöajan. Vitsi, mä nukkun varmaan 1,5 tuntia. Pakataan meidän teltta ja lähdetään avajaisiin. Leiri lähtee siirtämään kamansa pois. Vähän on väsy. Mut seuraavaksi me pistetään eläinasut päälle. Eläinasuissa, katsokaa meidän tiimiä. Eläimellistä menoa. Oho. Täällähän on ihmisiä, herrejestäs. Joku muukin herännyt ajoissa. Kato tota jonoa. Oho, tää on hyvä pille. Nyt kuunnellaan päivän luontoääntä. ASMR, dinosaurus. Puet aukeaa 10 minuutin päästä. Seuraavaksi on luvassa super yllätys. Me mennään johonkin liikkeeseen piiloon. Ja kuka ekana meidät löytää IG-storin vihjeen perusteella, on voittaja. Ensimmäinen voittaja on saapunut paikalle. Aamiaisella voittajan kanssa. Aamupalit syöty ja tripla avattu. Tripla on avattu. Tässä meidän onnellinen 200 euron shoppailurahan voittaja. Yes. Tässä on häviäjä. Tässä lähdetään sitten. Mr. Zeus saa valita mitä tahansa, mistä tahansa liikkeestä. 200 euroa budjetti. Lähdetään shoppailemaan. Sonja, sä voit vaikka katsoa vierestä. Yes. Ai, onko sä haluut? Se, mun vanha pleikka, niin se kuulostaa imurilta ja sitten ohjain, niin sinne tatti välillä vähän. Miks Fortnite pyörii enää? Pistetään semmonen. Kiva shoppailla Mr. Zeuksen kanssa, ei mene 5 tuntia. 200 yes. euroa shoppailla rahaa. Nyt on siistiä. Onnellinen voittaja. On kyllä siistiä. Kyllä, katsotaan, kuinka hieno tää on. Silmistä heikkuu muukin kuin väsymys. Itsekin onnellinen, täällä on kauppakeskus avattu. Ja tää on ihan täynnä jengiä. Väkeä tuntii vaan joka nurkasta. Tilata myös Mr. Zeuksen kanava ja kiitos Sony TT:lle avusta. Niko ja Santtu nyt lähtee tohon junaraiteille, jotka on tämän kauppakeskuksen alla. Ja me lähdetään kohti lentokenttää ja kohti uusia seikkailuja. Hei hei! Hei hei! Kiitos Triplalle tästä mahdollisuudesta ja nähdään seuraavissa kuvissa ja lumen odotukset. Tadaa, nyt on teleitä portattu junalla tänne. Yhdellä junalla päästiin suoraan lentokentälle. Vähän kieltämättä väsyttää, kun ei viime yönä tullut hirveästi nukuttua, mutta... Onneksi nyt lähdetään Kanarian saarille vähän leputtaa silmiä. Niin, nimenomaan. Näin. Jiha. Tuu leikki mun lemmikkiin!